mysteeritalosta. Joo. Sano, kun käy. Nyt käy. Tuomarit paikalla kertovat palautetta. Puhutaan mysteeritalosta tai elokuvasta Mysteeritalo. Sehän oli, siinä oli hyvä se, että se oli jotenkin mitoitukseltaan tasapainoinen. Et se oli niin kuin, se oli, kun on kysymys pienestä, lyhyestä jutusta, niin se niin kuin tavallaan tekee sen, minkä se lupaa. Että se, että miten, mitä tavallaan ihan aluksi istutetaan katsojan päähän, niin se kertoo sen jutun. Pikkusen se oli mun mielestä semmoinen niin kuin, tämmöinen vähän niin kuin uutis- tai poliisi-tv-inserttimäinen sellainen niin kuin, vähän niin kuin harjoitustyö tällaiseen niin kuin, vähän kiinnostavampaan poliisi-tv-raportointiin tai sellaiseen, että oli kiva, että kuva ja teksti puhuivat eri asiaa, että siinä oli niin kuin pieni, että ei ollut ihan niin kuin torttapotorttaa, mutta että loppua kohden kun mentiin, niin sitten se alkoi jo vähän puuduttaa, että siinä ei, siinä oli kivan, niin kun se oli selkeä ja siinä oli kivan niin kun hallitusti niitä aineksia ja asia tuli selväksi. Et ei ollut, niin kun, katso, et joissakin kun on joutunut niin kun hämmentymään tai olemaan ihan pihalla, niin ei tarvinnut olla yhtään pihalla. Mutta että sitten ehkä se oli niin kun, ehkä vähän liiankin yksinkertainen. Siinä oli, hyvä oli tietysti se, että oli tämän ja muutaman muun kohdalla se, että oli ylipäätään kilpailu on ymmärretty tarjota myös dokumenttia, koska missään ei lukenut, että pitää olla fiktiota. Niin, niin eikä pitänyt. Eikä pitänytkään. Mutta just se, että se oli enemmänkin semmoinen, niin kuin, Mysteeritalo oli vähän semmoinen niin kuin, dokumenttia aloittava vinjetti, josta Fade to Black ja sitten ruvetaan vasta avaamaan sitä uudelleen, mistä oli oikeasti kysymys. Tavallaan se paljon hyviä aineksia, mutta esittää saman kysymyksen sekä alussa että lopussa itselleen, että mitä oikeasti tapahtui. Ja me ei sitten kuitenkaan saada selville, mitä tapahtui. Muutamia hyviä kuvallisia oivalluksia, esimerkiksi se, että mennään paloasman halliin kuvaamaan vilkkuvat valot ja voidaan ikään kuin ajatella olevamme onnettomuuspaikalla. Tämmöisiä muutamia hyviä oivalluksia. Voiceoverin käytöstä en ole sillä tavalla, en ole niin kuin voiceoverin ystävä. Vähän ehkä luetun makune oli se tässä tapauksessa. Niin paitsi että se murrettoi siihen ehkä vähän semmoinen koomisen, että tavallaan, että joo, jos se olisi luettu, niin se olisi ollut neutraalimpi, että kun ei ollut niin jotenkin, että tulisi ja menisi, niin alkoi niin miettiä, että että siihenkin on tietysti ihan, siitä on hyvä olla tietoinen, että audiovisuaalisessa teoksessa ihan kaikki asiat kantaa jotain merkityksiä, ja jos on semmoinen, niin kun pyritään neutraaliin kertoja-ääneen, niin jos neutraali kertoja-ääni puhuu Turun murretta, niin siitä joo, tulee vähän semmoinen koominen twisti. Kaikki ei välttämättä ymmärrä Turun murteen konditionaalinomaista ilmaisua, mutta siinä ei tietenkään lukija voi sinänsä mitään. Tämä oli ehkä se, missä se mysteeriteema, kilpailuteema oli otettu kaikkein niin kuin konkreettisimmin, että se että tavallaan nyt keksitään keksimälle mysteeri, mutta siitä ei sitten oltu päästy mielestämme ehkä riittävän pitkälle kuitenkaan. Niin, se ei, että ne ainekset, joita meille annettiin, niin eivät sitten kuitenkaan olleet riittävän kiinnostavia, että ne olisi synnyttänyt niin kuin omassa mielessä sellaista kihinää tai askarointia. Et sitä jäi ehkä vähän, että ei kerronnan takia, en kerronnan jäsentyneisyyden takia ei jäänyt pihalle, vaan sen takia, että se asia nyt ei ehkä sit kuitenkaan kiinnostanut hirveästi. Ja yksi pieni juttu, jos elokuvassa on
selkeästi epäteräviä kuvia, niin niillä pitää olla joku sellainen merkitys, että miksi ne on just siinä kohdassa on selkeästi epäteräviä. Muuten ne kannattaa tai pitää tehdä uudestaan terävinä.